Erzurum mäkikeskus. Tuossa on olympiaurheilijoille hotelli. Siellä menee hiihtohissi suoraan tonne huipulle. Torneihin sitten erikseen hissit. Ja 140 ja 100 metrin mäet. Ja tässä on 65, 40, 20 ja myös näihin mäkiin menee hissit tosta vierestä. Aika komea keskus. Sitten hotellihuoneesta suoraan kävelen tästä hissiin. On mäellä. Suoraan pääsen tornille ja seuraavaksi hissillä niin kuntosalille. Aamutreenit. Kyyti tulossa. Otetaan lähdetään kuntosaliin. Ja iso mäki. Siinä ollaan kuntosalilla heti. Ja Suurmäen torni on siinä. Siinä menee hissi. Samoin Pikkumäen torni menee hissi. Näin. Tuolla on upeat alppirinteet sen taas. No niin. On niin hiljasta, että tekisi mieli kiljasta, mutta tästähän sitä voi aloittaa päivää. Noin, ja sitten salilta hissille. Tästä noin lähtee hissiä, ei muuta kuin lounaalle tänne. Noin. Ja tästä vaan suoraan sitten hissillä hotelliin ja hotellin käytävää pitkin suoraan omaan huoneeseen. Tästä näin. Korridoria pitkin. Noin. Ja sitten sitä ollaankin kämpässä. Noin, ja sitten kämpän parvekkeelle ja siinä on treeniolosuhteet aika kohdillaan. Hotellista lähti suoraan hissi ja aika kivasti suoraan valmentajalavalle. Kyllä se noin, niin sitten Pikkumäkien hissiin. Vasta noin. Okei. Pääpysäkki Pikkumäkien osalta ja suoraan ollaan 65 tornissa. Tosta alas 40 torni ja siitä 20 torni. Aika kohdillaan. K60 Mäen tornista. Loistavasti kaikki viimeistelty. Siinä on ainakin kunnolliset suihkut. K40 mäki. Siinä on K20. Ja vieressä K60. Ja sit isot määt on tuolla takana.